Onko sinustakin Helsingin metrolinjasto vain surullinen haarukka vailla suuren maailman dynamiikkaa? Onhan tää linja pitkä, mutta jotenkin pelkistetty. Mutta entäpä, jos tässä ei olisi kaikki? Entäpä, jos stadin paras metrolinja löytyykin muualta? Hyvät ystävät, tää on kaupunkiraiteella. Tervetuloa mukaan! Nyt siellä kotikatsomassa varmasti ihmetellään, että miksi Hege on metroasioissa Vantaalla. Tietenkin siksi, että pääkaupunkiseudun paras metro löytyy täältä. Ja toki aivan yhtä paljon myös Luoteis-Helsingistä. Raideyhteyttä Helsingin keskustan ja silloisen Helsingin maalaiskunnan länsiosien välillä oli kaavailtu niin kauan, kun Helsingin seudulla oli ylipäänsä laadittu kattavia suunnitelmia liikennejärjestelmästä ja maankäytöstä. Nykyisen Hämeenlinnan-väylän linjausta noudatteleva ratalinjaus löytyy jo Eliel Saarisen vuonna 1918 laatimasta Pro Helsingfors-suunnitelmasta. Kulkuvälinettä on vuosien saatossa nimitetty niin esikaupunkiradaksi, pikaraitiotieksi kuin metroksikin, mutta kyse on useimmiten ollut omalle ratapenkereilleen maatason sijoitusta radasta, jota olisi liikennöity raitiovaunutyyppisellä kalustolla, vaikka täysverisiä rautatiesuunnitelmiakin mahtuu joukkoon. 1960-luvulla Helsingin kaupunki aloitti Haaga-Vantaaksi kutsutun alueen suunnittelun. Suunnittelualue käsitti Hämeenlinnan väylän ja Vihdintien välisen alueen Haagasta aina maalaiskunnan rajalle. Myös Helsingin maalaiskunta alkoi suunnitella rajan pohjoispuolisten alueiden muuttumista tiiviiksi esikaupunkialueeksi työnimellä Etelä-Vantaa. Jonneille ja VT:lle tiedoksi, että Helsingin maalaiskuntaa kutsutaan nykyään Vantaan kaupungiksi. Kaupunki ja maalaiskunta arvioivat tuolloin, että alueen potentiaali lunastettaisiin parhaiten raideliikenteen avulla. Yhteistyökumppaniksi hankkeeseen tuli valtion rautatiet, joten raideyhteys toteutettiin osana valtion rataverkkoa. Ja aikana radalla alkoivatkin suhata samanlaiset sähkömoottorijunat, jotka olivat aloittaneet liikennöinnin Helsingistä Kirkkonummelle vuonna 1969. Se onkin taas aihe uudelle videolle. Martinlaakson rata saatiin aikaiseksi erittäin nopeasti, sillä kaikilla osapuolilla oli suuri halu hankkeen toteuttamiseen. Hankkeen suunnittelu alkoi vuonna 1968 ja sopimus radan rakentamisesta ja liikennöinnistä allekirjoitettiin 1971. Liikenne Helsingin ja Martinlaakson välillä alkoi jo vuonna 1975. Vertailun vuoksi mainittakoon, että Helsingin virallisen metron rakentamispäätös tehtiin vuonna 1968, mutta liikenne alkoi vasta 14 vuoden jälkeen vuonna 1982. Mutta miten niin paras metro? Siis parempi kuin se varsinainen? Vastauksen voi tiivistää 3 kirjaimeen. TOD, which means Transit Oriented Development. Eli suomen kielellä joukkoliikenteeseen tukeutuva kaupunkikehitys. Pyysimme juuri tohtoriksi väitellyttä asiantuntijaa Christopher Wexströmiä selittämään tämän asian vähän tarkemmin. Eli nyt kyse on TOD:stä. Mitä se tiivistäisi TOD:n keskeiset perusopit? No, englanniksi tämä on tavattu tiivistää 3D:hen, eli Diversity, Density ja Design. Ja sitten tänne on lisätty vielä Destination Accessibility ja Distance to Transit. Jos amerikkalaiset on ollut niin hyvin kiteyttää sitten niin kuin joukkoliikenneperustaisen kaupungin nämä niin kuin pääpointit, just vaikka noin 5D-kirjainta, niin onko se jotain, mitä voitaisiin oppia niin kuin me Euroopassa amerikkalaisilta, vai onko se, niin kuin, tuntuuko se ehkä vähän siltä, että niin kuin amerikkalaiset on oppinut meiltä ja ehkä meidän pohjalta rakentanut niitä niin kuin visioita kuntoon? Joo, mä sanoisin, että toi kuvaa sitä aika hyvin, että tavallaan mitään semmoista mullistavaa uutta Amerikassa ei ole tehty tällä saralla. Siellä on ehkä kokeiltu ja epäonnistuttu. Toisaalta se on ehkä suurin merkitys on tutkimuksessa, jossa tämä maankäytön ja liikenteen vuorovaikutus on
noussut tämmöiseksi kiinnostavaksi aiheeksi, jota on sitten tutkittu enemmän ja josta me saadaan sitten paremmin tietoa siitä, että miten meidän kannattaisi suunnitella. Tällainen kaupunkikehityksen malli ei ole sinällään mikään uusi ilmiö. Kuitenkin sotien jälkeisen ajan länsimaissa tehokkuuden ja ikuisen talouskasvun ihannointi loi puitteet yksityisautoilun suosimiselle ja muiden kulkutapojen etujen yliajamiselle. Martinlaakson radanvarren uudet asuinalueet rakennettiin TOD-ohjekirjan mukaisesti asemiin tukeutuen. Samaan aikaan Itä-Helsingin metro vedettiin monikaistaisen autoväylän vierelle ympäristöön, jossa rata ei kytkeydy luontevasti kaupunkirakenteeseen. Lisärakentamismahdollisuudet ovat moottoriajoneuvoliikenteen haittojen vuoksi varsin rajoitetut. Rataa jatkettiin tänne Vantaankoskelle jo vuonna 1991. Ojovampi mullistus tapahtui vuonna 2015, kun kehärata lentoaseman kautta Tikkurilaan avattiin. Tuolloin jäi historiaan myös radan junien klassinen M-linjatunnus. Aivan! Suomen parhaan metrolinjan tunnus oli valkoinen M-kirjain oranssilla pohjalla. Sattumaa! Entä kukapa olisi tuolloin uskonut, että vuonna 2021 M-tunnuksella liikennöidään lähijunia Tampereelta Nokialle? Maankäytön tukipilariksi ja alueensa joukkoliikenteen rungoksi rakennettu Martinlaakson rata tarjoaa satunnaisille matkaajalle paljon sellaista, mitä muualta valtion rataverkolta ei löydy. Rata-asemineen on esimerkiksi sijoitettu pitkillä osuuksilla silloille ja korkeille penkeleille, mikä innoitti Helsingin Sanomia luonnehtimaan Myyrmäen näkymiä sanoilla kuin suoraan New Yorkista. Vuonna 1978 avattu Malminkartanon asema oli puolestaan ennen kehäradan avaamista Suomen ainoa tunnelissa sijaitseva asema. Vaikka Itämetron tapauksessa joukkoliikenteeseen toteutuva lähirakentaminen mokattiin, on TOD-ajattelu saanut jatkoa esimerkiksi täällä, Kivistössä, kehäradan varrella. Kaupungin osassa on toki omat haasteensa, mutta muutoin Kivistö on loistava esimerkki 2020-luvun TOD-kaupungista. Tällä kertaa asemaa ei kuitenkaan kannata etsiä pään päältä, vaan jalkojen alta. Pidetään kaupunki raiteilla.